Lukeminen on kivaa, koska saa uppoutua kenen tahansa nahkoihin, ihmisen, eläimen tai fantasiahahmon ja elää hänen elämänsä ja nauttia hänen maailmastaan ja kokea erilaisia seikkailuja. Lukeminen on tärkeää, koska lukiessa maailmankuva avartuu, oppii ymmärtämään syitä ja seurauksia. Jos ei lue, käsityskyky tekstin suhteen hämärtyy ja silloin on kenen tahansa höynäytettävissä. No, lukuvinkkejä minulla ei oikeastaan ole. Mä luen koko ajan hirveästi kirjoja, mutta mulla on lohtukirjoja. Ja lohtukirjoista mä tykkään hirveän paljon Montgomeryn Sinisestä linnasta, joka aina saa hyvälle mielelle, jos on jostakin syystä apea ja kaipaa lohtua asioihin. Ja toinen tämmöinen lohtusarja on Herriotin Kaiken karvaiset ystäväni ja sen jatko-osat. Niissä on niin ihania maalaisihmisiä 40-50-luvulla, että niiden seurassa tulee aina hyvälle mielelle.